Liikkeelle. Se kun viedään siinä olka sinne jalkojen väliin. Eli tehtiin ensimmäisenä. Alhaalta ylöspäin. Tulee vaan jalakkaan niin paljon auki, että hankala on mitään väliä. Jatketaan tästä nyt sit siihen tulla osuutakariin. Saat mä näyttää hyvin. Ottakaa! Ottakaa sen jalan sieltä. Älkää lähtekö täältä vetää suoraan ulospäin. Vaan ottakaa vähän tänne päin. Vetäkää itselle päin. Se jalka irti maassa ensin. Jos se lähtee suoraan kääntää tonne päin, niin sehän pitää vaan jalkaa maassa periaatteessa, niin sitten lähde mihinkään. Pidetään monen. Eka veto tohostuntaa. Niin. Nyt sen jälkeen saadaan potku tonne päin. Sitten voidaan lähteä. Pitää irrottaa se jalka ensin maasta. Et jos lähtee työntää tonne päin, niin väkisin, niin ei sitä lähde mihinkään. Siinä on se kun... Jos tässä on niinku painitilanne. Ja aika harva nyt näkee, että mitä tuolla jaloissa tapahtuu. Ne tuntee vaan sen työnnön tästä näin.
niin että joku työntää, niin sitten hänet työntää vastaan. Koska ne ei halua hävitä sitä niin kuin jalkapeliä. Ja kun sä työnnät vastaan, niin ne vetää sen työnnän. Niin se lähtee. Se on tarkoitus vaan saada nostettua se jalka ensin ilmaan, että sä voit tehdä sille yhtään mitään. Joo. Sitten osutukari. Ei nosteta sitä jalkaa ilmaa, vastustaja astuu taakse ja hyökätään se ohi ja jalka-alta. Tää voi tehoa sen vielä nopeasti. Voi tehoa. Jatkaa vielä, kun se tekee. Eli haetaan ensin se ote sinne hyvin, että se on siellä lukossa. Se lähdetään hakemaan sitä. Liikkeelle.
Ja sillä sä haluat purkaa, niin jos sulla on sellaisen kädessä käytössä, ja pystyt käyttämään välttämättä niin täältä. On kuitenkin hankala tehdä näin paljon, kun on Käännä kroppaa ja nostaa. Niin, voi tulla ainakin luonnosta. Koska kolahan voi pelkää tarjota, jos saat sen asiakkaalle. Silloin se repee niin kuin Tuossa näkyy tosi paljon sitä, että tehdään se sillain rääkäksi, että on se että mennään tänne, kaljaloon ja lepästään. Mutta se, että mikä oli kans se yksi pääpointti tässä, oli se, että sä voit tehdä sen myös niin, että kun ollaan tässä kriisitilanteessa, näin. Mä voin heitä sitä jalkaa siellä, näin. Sä pikkuhiljaa hivuttaudut täällä vaan tätä vartta pitkin sinne kärkeen. Tää on käännetty tänne itsellesi. Samalla sä voit häirittää jalkaa tehdä mitä vaan, mutta se, että sä ymmärrät sen, että siellä on se miekka siellä toisessa kädessä, minkä sä pystyt käyttämään. Kun hän ei huomioi sitä, mitä sä teet sillä yhdellä kädellä siellä.
Kun yleensä se miekka vaan heiluu sen tällä. Ja kun te tuutte tähän tilanteeseen ja te haette tätä, niin on se räväkä velo täällä. Seuraavaksi laittaa, mä otan sen sinne kahteen. Kun te käännätte tätä tilannetta tähän, niin se tulee, kun te teette se nopeasti, se tulee niin, että tuutte tähän ja sitten vaan repasette näin. Niin se suunta menee sillä, että lähtee tämä miekka täältä vaan vetämään irti. Ja täytyy muistaa, että kun se miekka on päällä, niin ensin ylös. Koska muuten te ette saa sitä kulmaa oikeaksi. Ja se, jos se olisi kulmaa täällä alhaalla, niin se tulee vetämään tuolta pois. Niin, ei kannata tässä käyn hätiköidä. Ei todellakaan, kun sitä voitte vaan ylös saada tätä vaikka tai ottaa hämpinkiä ja sitten kun ei huomaa, niin sitten vaan hup jatketaan. Ja kun tosi monesti, kun se on se tilanne sitä, että tässä taistellaan näin. Ja nämä miekat on täällä. Tää on tässä. Teemukin voi ottaa tuolta vaan jonkun kierreisten kärjimistä tai jotain. Ne on siinä vaan. Jos sä teet sillä mitään, mutta pidät kiinni siitä. Samalla lailla sä, jos sä pidät mua täältä näin, niin tää on täällä. Kaiva pikkuhiljaa miekkoa tänne näin. Pyytä kiinni sormista tähän. Täällä näin. Revittävissä. Jatkuu. Kokeilkaa sitä, että otatte sitä jalkatekniikkaa, mutta kokeilette samalla myös saada sitä miekkaa vähän niinku sinne. Eli häiritkää jalalla samalla kun haette miakka kättä. Jatkuu! Muistetaan, että teidän on välttämättä ottaa kiinni sitä terästä, jos se on miekko. Yrittäkää vähän painaloon. Molemmilla ei onnistu. Molemmilla ei onnistu. Molemmilla on pitää tehdä. Molemmilla ei jos sulla on miakka käsi tällä puolella, niin se kääntää niin, että sä saat jompaakummaan mielellään kiinni siitä aseesta. Sä voit myöskin ottaa tällä käsin, niin sä voit ottaa tuolta takaa näin. Tällä ilmoittaa esimerkiksi. Tosi lähellä se, että sulla olisi käynyt näin. Mutta sun täytyy, kun sä tuut täältä sitä, että pidät tätä asetta täällä ja tuut tähän taisteleen, niin sä täytyy syöttää parilla nimenomaan tällä osaama tehtiin tämän hallinnan. Sitten sä tiedät, että sun ei pistä mitään sua venämään enää, koska sä käy niin suunnitelmaa. Otetaan muuta vielä. Tuossa just tässä kun on käynyt, jos tämä saa tuohon mukaan, mutta se on tätä
Nara ei ole sulla ihan sommattia hakee tätä. Jos on jaksanut sen eteen, sit sä käytät niinku rikkoa sulla yhdellä asialla. Ja pystyt laittaa itsellesi nysän tänne. Ja pystyt käyttämään sitä nysää tässä niinku. Niinku joku sanoo puukintavarille, niin ottaa puukintavarille vähän että onko se tässä saavaa. Onko se tässä kiinni, jos olet näin. Tiesin mitä teet. Niin, se on just sellainen, koska sä et ole mielekäsi saattaa kiinni suoraan, mutta saa tulkin alalta, että oot siinä kiinni. Ja niin kuin, jos tietysti olet tällä kohdalla, niin sit sä et ole missään tapauksessa enää siinä kiinni. Ja mä jätän sen ongelman, niin katsotaan toinen. Mutta sitten meillä on mä en ota sitä kiinni. Mä en mitään tuolla innovoida, mitä ei tehdä mitään. Pidän sitä kättä. Kärkeen kohdalla. Ja mä voin ottaa sitä kiinni. Tosiaan mä vien käden sinne valmiin. Mutta se keskittyminen niin kuin hajoaa, alkaa sitä jaloittamaan tuohon. Hampaipalm! Jatkuu, hampaipalm jatkuu! Mutta se, että sanoin, että panko pelkäs pyöriin siitä hakeen. Pyöri, po. Pyöri. Voit pyörittää niin kauan kuin on periaatteessa. Pyöritään. Hirveän tiukasti.
näin päin. Sitten rupesi kautta kappeli täysin matkaa. Ja päästään tänne. Sulla on hyvä hallinta, niin se taas kiinni sen päällä ei vatsuu ihan pienemmän, niin vatsuu taas kolmantia olla sen. Kyllä